Welcome. Oi! Oi, vittu, päästä kun mä hiiriä sun läppäristä. Ajattelin, että joku ampuu. Pakko luuttaa FPVlle, kun törmäilee koko ajan se. Aivan koko ajan se. Mitä vittua, eikä sörmää. Mä oon jumiin sopujat. Mä oon liikuttu. Vittu, toi ääni herätti varmaan kaikki, jotka nukkui striimit. Älä. Totta mä paahtaa ohi, vittu. Tää on kyllä hyvä. Hyvä kyllä. Saattue. Joo. Minkä me mennään? Otetaan joku yksi tonne, vaikka ihan saman. Ei tätä ole näköjään luutettu. Tää huoltsika, niin käydään samalla kahvilla, jos tankkaamasta auto. Ding ding! Eikä kuulu yhtään liikaa ääntäkään näistä dieseliä ja... Joo, ei kukaan mitään kuule. Me tankka ysi videosta, kun ei vaan rahaa ysi kassi. Tuo mulle tota mokkalatte sieltä kahvista. Hei, mulla on täällä tämmönen... Tää tota... Mulla on piski kolaa yksi kappale. Tässä on kylmä kohti. Kohta vois muuten keittää kahvia. Kylmä kohti, tässä. Oo, kiitos. Oh. Ja annapa sitten niitä boostejakin sitten samalla. Tarttisi Red Bullia, alkaa vähän väsyttää. Siinä on. Kipulääkkeitä kans. Kipulääkkeitä. No eikö sä kipulääkkeitä mulla paradolle? Oppa iso jätkä, kun ei mahu ees ohi saada. Pakko luuttaa FPPlle, kun törmäilee koko ajan seiniin. Aivan koko ajan siis seiniin. Mitä vittua, eikä törmää. Törmäilen. Siis ei oikeesti pysty tällä tavalla, siis ottaa aina seinään kiinni. Kohta mä kuulen, kun Tom sanoo, täällä on äijä, turrrr, mä oon nokista. Onneks mä ajattelin. Tuossa on kolmas rep. En väitä, että tapaa sitä puolella aika hyvä. Suoraan pää. Vittu, tässä kanssa. Kummalla osu... puolella näin to? Tuolla on toisella puolella kanssa varmaan. Tuolla kukkulan pää. Kaksi ja kolme, kokonainen tiimi sautiistis mun vuorella. Te voitte vähän mennä vasemmalta sieltä ja flänkkää, niin mä voin pitää ne tässä. Jatkakaa siitä matkaa ja ne pysyy vielä siellä. Okei, mä otan leveän flänkin täältä. Elikkä jatkatte ja sitten tota kukkulaa ylöspäin, sitä rinteen harjonnetta. Joo, 115 tuolla alhaalla. Siellä on optiikka, niin... Siellä on 6X-kin siellä mun lootilla. Meillä on hakemassa lootiksi. En lähekkä, nyt tulee kotiin. Joo, ei siitä noobittaa ensin saa posta. Hyvä Juki. Yksi olla. Mä en kyllä ymmärrä. Tee vittu lemkaa osuut tuo. Mä en kans ymmärrä. Ja sit, niit sitten mä alha. Nyt ne alajätkät ottaa vittu minuakin täältä. Vittu! Mä en edes nähny niitä alajätkiä. Päästä... Tästä pääsee nostoon ihan helposti. Vittu kun ois optiikkaa. Vittu kun ois optiikkaa. Vittu kun ois optiikkaa clip that's. Vittu kun ois optiikkaa. Mulla on tää ylimäärä 4x. Oi vittu. Se on tossa A-kans kiinni. Oi sautissa. Ois tappamaks 8 jätkää jos ois optiikkaa. Tota varo tulla vasta rannalla. 195. Vasta. No ei me vittu keksi. Täältä et rantaa vittu. Tomsa Roosa, tuo striimi. Siis tää on jotain aivan niinku paskaa tällä SQL:llä ampumisen. Kato ne. Siis voi vittu soikaa. Vittu kun ois optiikka. Vittu optiikka.
oikeesti outo. Aissi. Mistä vitosta mä ammutin? Mä pilo. Joo, se on tässä kyykkiä tässä mun huomassa. Mä tipun muuten nopeasti. Mä tipun nopeasti. Tässä on toinen, tässä saattaa olla toinen jätkä tässä. Varo, Tomsa. Ei se kuoli. Nosta. Nyt tulee. Tässä meillä. Joo, tossa tulee ajaa yli. Kaks hetkeä. Siinä hall... Yksi tippu. Ota karhun. Kato, ketä sen konttien tuonne toisen puolelle. Ei vittu alue tulla joskaan alueelle päätä. Okei, nyt kenttärulla. Ei vittu. Mitä, ehtiinkö? Kenttärulla. Yps. Ei vittu. Mä oon jumissa täällä. Kyllä sä kärkät. Tulos. Loppu kudit. Ota AK. Ei mulla AK. Oi, osupa hienosti. Umpilla. Juki, mulla on pöörästi. Joo, mutta tota, se on tossa päällä. Oi paska. Voi että. Olipas niillä hyvä toi ylämaasta tossa. Siis aivan säkällä saivat sen. Joo, oli vittu lähellä. Voi hitto, kun ei saatu totakaan. Se oli kyllä hieno sun mörssäröinti. Mä en vaan saanut. Siis toi ylämaastoon taisteleminen on vaikeeta. Se on vittu se on. Ehkä jos mulla olisi ollut karkki tai joku M24, niin olisi ehkä voinut vähän piikkaa niitä. Jos mulla olisi ollut optiikka. Vittu optiikka. Elikkä ensimmäisenä pitää Tomsarille hommata 4x:ää. Niillä oli optiikka. Niillä oli optiikka kunnossa. Vittu ne tiski väsyy myös kesken kimpareen syöt. No mut hei, kakkos siellä, ihan ok. Vittu kun se optiikka. Mokomaki. Vieläpä takaisin tyssiin ja mokomaki. Elää. Nyt lensi jotain. Tuo kuulostaa mutta ihan samalta mitä kuulostaa tuo. Tuo. Elähät helvetti hyviä savuja kaikkia heitteli. Olispa heitteitä. Heitteillä. Joku heitteli kaikki heitteensä pois. Olispa heittämällä. Oletko ikinä kuullut kenenkään sanoa, olispa heitteillä? Hieno sana. Mä oon väkivalta sun peluun. Tontsa, onko mikä tilanne? Tilanne on se, että mä yritän vapaa-ajalla. Mitä? Noni, kuolihan se. Vasen, eikö oikein puolella? Mistä se ampuu? Nyt ampuu lujia. Oikein puolella. Me... Oi joi! Liilta. Miten toi ampuu? Onpa hyvä ampuja. Kiva. Ampuuko toi jätkä vähän liian lujaa teidän mielestä? Ampuu aika hitolla. Oikeesti. Mutta oletin kypärä kanssa. Mä on... Ykkösen kasat ruu. Ehkä se on vaan vitu niin kova ampuja. Ei jumalauta. Katsotaan kattoako se oikein se suunta. Ei saatana, hyvä naatta tossa. Ei, kyllä se on ihan legit kaveri. Joo, en tiiä. Vittu, onko toi teidän mielestä legittiä? Kaikki kudit osu vittu muu. Kaipparia katteli ainakin seinän läpi suoraan. No niin, sitä mä en sit osaa katsoa. Tuossa kun se oli tappanut mut ensin. Sekin sua katteli suoraan. Joo, sillä on suoraa tähtää ja okia kohtaan tuossa ennen kuin se on. The player aims automatically snap onto the target. Joo. Recoil. Ois muuta ollut aika helppo varmaan, mutta kun se on maata ylipäähän kuin pikkusen pikkasis. Mun mielestä oli liian kova ampuma. Missä siis tuttu papiltu? On täällä pellolla. Tuolla jo. Ihan takas. Eikä oo täällä sodaa keskellä. Ja, siis ihan sama, onks Tontsa lähellä sinun yki? No, mä oon toisen puolen potsinkkiä. Kumpale me menee. Ihan sama. Siellä on nyt jonnekin, meikällä on täällä taistikäs. Ripperiin pojat nyt tuli nouta ja... Niin ajo, voi vittu! Mitä tässä pitää tehdä? Mihin mä ajan tässä? Mihin mä menen? Oon jo hotellilla vai missä? Ei,
Ei kyllä mennä sinne, mennään tänne jonnekin. Me mennään sinne, niin tästä se mennään, että heilataan. Alla tuhat parreiksi. Siihen. Jumalauta. Siihen meni. Se yksi maa. Juki, sinun jatka. Vasemmalla. Takan. Nice. Juki painaa kenttään saatana. Savu. On se lävellä vissiin. On jäkö. Vapaa, mulla on siinä. Ihan varma. Olko. Ei se muuten nää hengahdella tulee kattomia. Sarja päälle. Mä oon tulossa. Ei vaan, me on sillä Jukin luona vissiin. Saattaa olla vielä enemmän vasemmalla. Vähän kuumottelen, mistä yksi tyyppi menee. Aha. Tontsa, hoida se nyt vittu oikeesti. Aseen puolella. Nice. Tapa se. Tää yksi tyyppi tulee sit tuolta kohta, se on vihane. Se alto. Mä sit tulee. Vai säkö sä juu kävelit siinä? Mä kävelin tässä. Eiks tää? Jep. Tontsa tuo auttaa. Hiljaa lähe. Tuo auttaa Tontsa. Joo. On varovainen. On sun aina toisen palvelu. Joo, joo, niin. Tontsa, varo! Se on siinä aidalla. Se saa sut ihan vittu saman tien. Nice. Vittu, tää nättiä. Oli. Näin se vittu tapetaan. Nyt me lähdetään saman tien liikkeelle. Tää oli vörtti military base. Missä se on? Tismä vaihdella. Hotel. Keskellä hotellia. Tuossa on katolla. Toi ei oo meikä auto. Ei. Nyt kyllä pitää lähteä. Lähde. Aja se alue kiinni! Helppoa. Vittu, vaihda sitä vaihetta, äläkä lutkuta sitä kytkin. Se ei vähän tämmönen perus Mercedesen automaattilaatikko, me jättää vähän. Se on se kuuluisa venäläinen 35 vaihteen kyypaki. Se on se Terminator 2, se mä oon kevari, kun se tota... Niin tohon näkö se toi... Ja nyt tulee auto. Tipahti. Hoidetaan se sit se pukki. Klik. Reikas! Meni reikas vielä, jumalista! Missä se yks on, mä haluun finissaa se. Se on konttaa. Tässästi luutattu tää paikka. Tää on ollut vissi vähän kiire. Joo. Ei tossa! Mitä vittua? Nää ei saa tänä paikalla. Joo. Siis oliko siellä joku äijä? No. Hei, mitä? Grannaatte sitten siihen. Siis mitä tässä tapahtuu tässä? Oliks toi ihan oikea tyyppi vai joku afki vai? Siinä on kaksi. Jollakin bugas peli varmaan tätä. Niin se voi olla. me tiedetään tää pupkin salat. Silloin alussa kun bettaa pelattiin, niin voi jumalauta sitä. Mä muistan kun me ammuttiin asiasta toisiin päähän siellä. Kuka ei varmasti tietää, että siinä talossa. No, mitään merkkiä mikä johtaisi siihen? Vittu autot pihalla. Ja ei yksi vaan kaksi A. Se on spawni. Kaikki ajattelee, että se on joku... Se on joku. Me mennään viereen sen talloon sitten. Milloin viimeksi on tullut jalkeilla? Jalkeilla? Mä oon heitteillä, en mä oon jalkeilla, mä oon heitteillä. Sinne jäi juuri. Koko, kaikki lähtee striimistä pois. Yksi katsoja ja Thompson, mä oon heitteillä. No vittu. Voisi olla... Vittu, kun mä en uskalla puskea, kun mä oon niin... Hei, mulla on naa. Niistä ei tiedä, että on kyllä kaveria vai. Ja lähetä sit. Mennään ulos ikkunasta. Vittu te nousi. Mä sain sen piikkaamaan.
Mitä? Siellä oli toinen. Voi saatan. Oli. Minne toi naatti meni? Voi etteen ton naatin kanssa. Miten se ei? Hyvää huomenta. Tervetuloa Jukin aamustriimiin. Tässä just heräsin ja tota... Itse asiassa mä oon nukkumassa vieläkin kyllä. Toi on kyllä joku eksistentiaalinen kriisi, kun on näin pitkään ollut herrellä. Olis terve. Mutta on niinku ihan tota varten otettu kuvaa vai? Oh, kato. Kontenttia niin sanotusti. Komediakeisari Juki komedioi. Sillähän on Jukidokki. Onhan toi ihan vitu. Niin on. Se veti tää alkustriimi, se sammu tossa vähän jossain vaiheessa. Veti vissiin päätyy asti. Onko tämä niinku kolme asti iltapäivällä? Joo. Alkaa vituttaa, kun loppuu. Siis tuntuu, että ei aika riitä mihinkään tässä, kun striimi. Ei riitä. Kolmea peliä ei pelata. Ei kyllä riitä millään tämän lentokoneen. Mä olisin yöllä halunnut jotain tosi psykedeellistä settiä. No olihan se minigolfi vähän sitä. Kyllä tätähän. Joo, mä yritän. Ne on tulossa meidän selässä. Vittu, meidän taloon sisälle! Pena. Oh my god! Missä se menee? Olisiko täällä jotain asetta nyt? Tää naattilee. Sitä tulee me kettänä. Näemme hyvä. Ne tulee sitä tien vierestä. Eiku toi tontsa? Eiku ei ookaan. Ei oo tontsa. Elä saatana! Sori, sori. Tossa on jätkää. Mitä? Mikä? Mulla oli saika kädessä. Mutta kaikki saatana toi. Vittu liik on ase, mutta ei oo heti. Oisko tää SKS äijä vittu? Päästään mut vittu nyt. Aero saitti jo. Yks kuoli. Mulla on vittu vendetta tätä yhden jätkän kanssa. Se ei vittu pääse karkuun mun. Asepo epäkki tuli. Kova. Tää on teekään, kun haluaa. Jos sitä tämän kerran. Aatte vielä vähän vähemmän. Oi! Oi vittu päästä, kun mä oon hiiliä sun läppäristä. Aatte, että joku ampuu mua. Tää on vähän kyllä nyt hätästä. Onko mä viitos? Oh, se kuollu. Mitä? Steel killasko joku mun vittu tapo? Joo, mä steelisin. Noniin, näkyy ne. Ammu minunpa ennen. Viimeinen varas. Älä. Täällähän on SKS-mies vielä vittu, elossa. Ei vittu, se osuu ihan oikeesti. Tää yks ampus. Ammuit päähän sitten. Asuuks se päähän? Ei vittu, mikä flip. Arvaa, onko mulla ennen tää kakkosun päähän. Ei se ihan oikeesti osunut onks täältä asti Iron Sightilla päähän. Ei ihan oikeesti osu. Thompson, tuuksä. Tulos koko ajan. Älä ajele. Tulohan tänne. En tuu. Älä... Se juoksee en perässä tuu. Koko ajan. Juokset täällä. Tää on se, kun sä oot Jukka Nyyssenä valmenteeksi kardio tehdään tällä lailla. Tuu nyt sieltä. Perässä. Jumalauta, mitä sä? Tuntuu, että sä juokset paikoilla siellä niin satan. No kato, kun se varmaan kun on ammuttu päähän jo kerran. Niin kyllä se varmaan juoksee. Minä nyt ihan läskiä. Se on sitten Iron Sightilla pelin loppu. No ei mulla optiikkaa. Hei, no mä ostin varmaan saa 50 metrin päähän suoraan Iron Sightilla ykkösen. Siihen ei tarvi sitä optiikkaa, mutta ei tarvi. Se on niin hyvä, niin saattaa tarvita. Niin Juki, otanko optiikkaa? Ota. Älä hei, kukaan, ei. Vipari ei. Kävi jo sokka irti ja laittaa taskuun takaisin. Koska miksi ei? Saikalasi 500 metriä. Niin jo, mihin me ollaan menossa? Severni. Se oppii päästä päähän. Mulla on, eikö tässä loppuu bensa? Tuolla auto otetaan tuu. Nyt tässä vielä pitää ampua sitä. Nyt se meni katolleen sun viimasta. Perällä. Siis
se ihan oikeesti sitten kippas vielä oikein päin, niin se tuli sen takia mun päältä. Jep, jep. Oskan mä, että on kohta me räjähtää tuo auto, nyt se lähti käyntiin itekseen. Mikään auto. Tää on kyllä, mitä tää tapahtuu? Kaiffari vetää kova. Juki, älä juokse liian lujaa ja... Kaiffari, käy vähän ajelee siellä niiden lähellä, niin käy kiusaamaan. Joo, ajaa niitten päälle. Joo. Joo, mä menen. Auto, Southwestista olet meitä päin. On kyllä Thompson riihiä. Hei, siinä on jalkaustilassa. Ajaa sen päälle. Mulla on ainut, mitä mulla on inventorissa, niin 25-76 kattoa. Ainut, mitä mulla on inventorissa. Eikö en konokkaan? Miksi Kaiffari on kuollut? En tiedä. Severni on otettu, ei me sinne mennä, siellä on mitään. Otamme sen uudestaan. Ei vaan nyt ihan oikeesti, tässä on jotakin luuttia. Vittu. Vittu, auto. Äkkiä. Saa ajaa päälle. Tulee. Ai miten vittu se osaa ajaa päälle suoraan? Tulla saatana kukkua päälle, se ei nähä nyt missä minä oon. Tapoin, nekoli. Jep. Riikautta. Thompson lähtee luuttamaan. Vittu mä ammun sut. Thompson, mä oikeesti ammun sut kohta, vittu saatana. Mulla on 22-556 ihan oikeesti. Ja mä nokkasin se siihen autoon. Tontsa poika hajolla on kyllä ihan klipi aihe. Tää highlight tästä. Hei, missä on se täällä se potsi? Mä tykkäsin siitä Tontsa poika. Mä se vaan lensi mun ruunussa. Juki, tässä on panoksi, Juki. Siis eikö täällä ollut ees sitä? Sä oot Tontsa vitun kaukana, se on tässä. Kuot sit nyt mennään. Se lahdatti, se niin se meni kenttä. Et! Mä otan tästä sen. Vittu tää miten tätä kamaa imetään tästä maan. Kukaan ei välitä mitään, mitä ympäriltä mahtuu. Hei siis, mitä... Tontsalle ei jättää. Vittu, missä meidät ajat Tontsan päältä uudestaan, vai siellä nähdä, kun se menee. Se ei ollut kaukana taaskaan, mutta mitä tällä nyt olisi? Kyyneliä tulee sille. Näittekö tää ton boksi, mitä se tyhjeni? Mitä tälle on? Ihan pitu vastaan huikee. Mitä? Ei sillä mitään ollut. Tontsa, mitä se tarvii? No nyt se tähtäne ainakin. Tää nyt ei varmaan ottane. Onks täällä optiikka? Just sitä optiikkaa, mutta vähän tarvitsee yksi äksellä. No ihan lähellä tässä. Vasemmassa. Siis ei, rekkotteja. Tulee taas! Täällä tulee kohti! Varo, Thompson, varo! Suora edessä. Yks on vaste. Ketä Thompson ampuu? Yks on katto. Juki, apua. Joo. Mä mietin vaan, mitä... Tässä kivellä tyyli. Moottoripyöräilijä ammuu. Kivellä? Kivellä, okei. Okay. En mä varo. Onko... Ei kai, kun se on taimalla puulla siinä. Kannaatti. Siis kaks on olla puilla. Kaks on puilla. Nakkaan naatti. Koiko siinä yhden puulta? No kun mä... Odotan nyt vähän se, kun mä otan... Mitä puolta? Yks tapettu. Se oli kuoli. Mä vähän... Alue tulla. Kyllä vielä kaksi. Sellinen puilla. Vittu kun tohon ei osu. Onks tää mahdollinen shot? Missä tuo SKS on? Muutakaan. Onks se tuo alempi, mikä on se SKS? Sillä alemmalla puolella. Ai vittu, tämä ei alkoi tekee damagea niin saatanasti. Rippuja. Tää oli tässä. Meikä tuu ekaa alue. Ollaan me saatana... Ylempi, okei, okay, me elän. Vituun. Tulee ylempää, tulee ylempänä. Ei ehdi. Ei. Mistä nää kunnit tuli tähän? Loppupanoksi, tässä on kaksi jättää. Ai vittu, mä oisin voinut... Ai jaa, Tontsa... Ota ylös. Vittu, ei. Tontsa, se on... Ei kerkiä enää. Tontsa, kuinka sä olit... Tontsa, miksi sä olit siellä... Miksi sä tullut ylös? Oliko sä käymässä otti? Mä mietin, mitä se Tontsa teki siellä, kun sä oot 300 metriä. Joku sanoo, että on 10 ja... No etkä sä nyt ettinyt jotain reddotti? Ja mä...